Nyt on löytynyt elämäni mies. Riku, oot sä ikinä ajatellut mennä siihen 100 Ulemien poikamies TV-sarjaan? Metsä on vitun jääkaapin kanssa sinne. Mä laitan vielä videolle vittu. Ei vittu. Se oli meidän. Ei oo enää yhtä. Joo, eiköhän me läsperään folioihin ihan suosiolla vittu. Foliot kehiin vittu ja morjes. Mä en oo vittu henkeä. Mitä vittua sä teet äijä? Kerää nyt itses kasaan vittu. Ei sun pitää mennä nukkuun tonne vittu. Mun piti mennä nukkuun. No mun pääs on. Mitä? Oi vittu, mun aurinkolasitkin muuten olisit siellä. Ei oo enää. Ei oo ainakaan ehjät aurinkolasit. Ei tarvii ressota enää. Se on tässä ihan mulla. No varmasti on joo vittu. Me tekee samanlainen temppu tohon Teemon telttaan. Siellä on nyt sakkakin vielä vittu. Käyt morjestaan vähän vittu. Vankopyllähdys. Käyt morjestelee. Oho, vahingois kaaduu tähän näin teltan päälle vittu. Häh? Kuvaaks sä vielä sitä? Joo. Toi tarvii näyttää Jonnalle. Ei hoidit sitä. Mitä? Täällä on sulle tilaa nyt. Mitä Lotto? Vittu tulko vähän sinne? Mitä veikkaat? Oi helvetti sun kanssa. On tilaa. On tilaa. Ei vittu. Mikä pyllää? Ei oo totta ees saatan. Ei nyt pitää olla tilaa vittu. Kato nyt. Kato nyt. Ei vittu. Noin perkeleen yöllä. Kato saatana. Nyt on tilaa vittu. Tuu nukkuu jos. Nukuttaa. Mä tuun koolta. Joo. Äijä veti sun pieni muoto